Can we pray for Sebastian? Can we stand and pray together for the Sebastian? Voidaanko nousta ja rukoilla Sebastianin puolesta? He went the last year through very painful time. He had a very painful time. Viime vuoden hänellä oli tosi tuskallisia aikoja. His beloved wife was passed away from him. Hänen rakas vaimonsa kuoli. And of course you can understand about how difficult life and sad life was. Varmasti pystyt ymmärtämään, miten vaikea asia tämä oli. But now he is standing in front of God and serving to God. Nyt hän seisoo Jumalan edessä ja palvelee Jumalaa. We can pray for him together. God will help him and use him mighty way in his kingdom. Rukoillaan hänen puolestaan, että Jumala käyttää häntä voimallisesti valtakunnan työssään. Heavenly Father, we coming in front of you, Father, with your servant, Father. You are God. You are above everything. Father, your servant, Sebastian, was faced the difficult life in his life. His beloved one passed away from him, Father, but you are faithful God. You made strength to him, and you carry him. Now he is standing in front of your church and serving you, Father. Father, we all are together asking, Father, help him. Use him, Father, for your glory and your kingdom, wherever he is going, Father. Bless him, Father. Talk to him, Father. Truth him. Give the strength, Father. Thank you, Father. You call him, and he is working in your field, Father. Throughout him, Father, many thousand people will be saved, Father. Help him, Father. For that reason, we bless him, Father, in your name, Father. Father in the heaven, Son of God, and Holy Spirit. Be a blessed servant of God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. You may please sit down. Okay, hello. Hello kaikille. Very awesome to be here once again. Upeata olla taas uudestaan täällä. Thank you to Sabu. Kiitos Sabulle, for inviting. koska kutsui. Yes, and thank you for all the praise, Kiitos kaikista rukouksista. the singing and all that was Ja really great. lauluista, upeita. So if you don't know who I am, my name is Sebastian, Jos et tiedä kuka mä oon, niin mun nimi on Sebastian. and yes, like Sabu said, I have gone through some difficult times, Ja niin kuin Sapu kertoi, mulla on ollut rankkoja aikoja. but God is faithful. Mutta Jumala on God is so uskollinen. good. Jumala on hyvä. I'm stronger now more than ever. You are more. Stronger more than ever. Mä oon nyt vahvempi kuin koskaan aikaisemmin. Because you see, when tragedy hits, you have two choices. Kun joku tragedia tulee, sulla on kaksi vaihtoehtoa. Either you go into your pain Joko sä meet siihen sun kipuusi and you stay there, ja pysyt siinä, or you run to God. tai sit sä juokset Jumalalle. There is only two choices. On vaan kaksi vaihtoehtoa. And you have to choose which one you will do. Ja sun pitää valita, kumman sä teet. I say to you, choose God. Mä sanon kaikille, että valitkaa Jumala. Who wants to be in pain? Kuka haluaa pysyä siinä kivussa? Nobody. Ei kukaan. You want to be free? Sä haluat olla vapaa, Go to Jesus. tule Jeesuksen luo. You want to be happy? Ja haluat olla onnellinen, Go to Jesus. Jeesuksen luokse. You want to feel his presence? Kun haluat kokea hänen läsnäolonsa, Go to Jesus. mene Jeesuksen luo. It is not difficult. Ei se ole niin vaikeaa. It is our flesh that strives against us. Se on meidän liha, joka taistelee vastaan. So tell it to be quiet Kerro sille, että ole hiljaa and go before the Lord Jesus. ja mene Herran eteen. So I was raised in a Christian home. Mut on kasvatettu kristillisessä kodissa I was baptized when I was a teenager, ja sitten teini-iässä mut kastettiin, but then I fell away mutta sitten mä menin muualle into the world maailmaan, because I didn't know what it is to live as a Christian. koska mä en oikein tiennyt, kuinka elää kristittynä. Sure, I did see Christians around me, Totta kai mä näin kristittyjä mun ympärillä, but I didn't see the power of the Spirit. mutta mä en nähnyt sitä Jumalan hengen voimaa. Yes, that there was a different way than the way of the flesh. Oli niin erilainen tapa, lihan tapa. Ei, kun siis, että on erilainen, not the way of the flesh, that there's a different way than the flesh. Niin, on toinen tapa kuin lihan tapa. Yes.
so that we can actually live in the Spirit Että me voidaan itse asiassa elää hengessä and put to death the deeds of the flesh. ja laittaa se liha kuolemaan. Like Colossians says, Niin kuin kolossalaiskirje sanoo, or Ephesians or Galatians. tai efesolaiskirje, All these things speak of the power of God. että nämä Jumalan voimasta nämä asiat Puhu, puhuu. so that we can actually live this life victoriously in Christ. Että me voidaan oikeasti elää voitokasta elämää Kristuksessa. You don't have to be bound by these sins. Ei sun tarvi olla syntiin sidottu. You can be free from them. Voit olla tästä vapaa. And Jesus wants to teach you Ja Jumala haluaa opettaa sinua, how to be free. kuinka olla vapaa. And I tell you, the biggest freedom Ja mä kerron, että suurin vapaus is that you spend time with Jesus. on se, että sä vietät aikaa Jumalan kanssa. Because there he will strengthen you, Siinä hän sinua vahvistaa, and he will free you, vapauttaa, he will teach you, opettaa, he will show you the way, näyttää tien. and he just wants to be with you. Hän haluaa olla sinun kanssa. How great is that? The Father wants to shower you with his love. Isä haluaa näyttää sinulle rakkautensa. He just wants you to enjoy him. Että sinä iloitset hänestä, hän haluaa sitä. You just can, I mean, how awesome is it to go before him? Että kuinka ihmeellistä on, kun voidaan mennä hänen eteensä. If you don't know, you should really try. Jos sä et tiedä sitä, niin sun pitää todella yrittää. Just try it. Be consistent. Ole niinkö sitkeä Ja tuu hänen luoksensa. ja tule hänen luoksensa. Yes, be consistent and come before him. Tule hänen eteensä. I remember when I started to come before him. Mä muistan, kun mä aloin tulla hänen eteensä. At first, I didn't feel anything, Aluksi en mä mitään kokenut erityistä. and it took a while. Se vei jonkin aikaa. But I was consistent, obedient, Mutta mä olin sitkeä and I prayed, ja rukoilin, read the Bible, luin sanaa, praised, ylistin. and over time, God's presence began to manifest. Sitten ajan myöten niin Jumalan läsnäolo alkoi manifestoimaan. And I started to really enjoy it. Ja mä aloin todella iloitsen siitä. So, but it is anything you put your heart into, anything you put your heart into. Mikä tahansa, mikä sun sydämessä on. Niin taisi olla. Whatever you put your, how would you say, Mitä faith in. Mitä sä kohtaat? Whatever you, whatever you're putting your faith in, Mihin sä laitat uskosi? or like whatever you are, like say when you go to school, Ihan niin kuin sä meet kouluun, you study niin silloin sä opiskelet. and you get your grades. Ja saat sitten niitä oppiarvoja tai läpäisyt. In the same way, when you go to God, Ihan sama, kun menet Jumalan luo. you also level up in a way. you Sä- grow Sä kasvat ja pääset eri tasolta toiselle. and you get good grades. Ja sitten sä hyviä Because Jesus gives good grades. Jumala antaa sulle niitä oppiarvoja. Yes. So I was baptized as a teenager, but then I fell away, like I said. Eli mä tosiaan teininä mut kastettiin, mutta sitten mä lankesin pois. But in the year 2012, Sitten 2012 God came and found me at my home, Jumala tuli ja löysi minut omasta kodistani. where I was alone and full of despair, Mä olin siellä yksin täynnä epätoivoa, really empty. todella tyhjänä. Tried to fill that hole inside of me Niin kuin yritin täyttää sitä aukkoa mun sisällä. with everything, movies, Kaikilla mahdollisilla elokuvilla, books, kirjoilla, the computer, tietokoneilla, sex and pornography, seksillä ja pornolla. all the different things, but it all led to emptiness. Se kaikki jätti mut tyhjäksi. And you were just really full of despair. Ja olin täynnä epätoivoa. And in that moment, God raised up inside of me, Mutta sillä hetkellä Jumala nousi mun puolelleni. and I just raised up a voice to heaven. Mä nostin ääneni taivasta kohden. Lord, nothing matters except you. Mä sanoin, että Herra, mikään muu ei merkkaa kuin yksin sinä. Imagine that
such a cry Ajattele semmoista itkua, when you are just in full of despair. kun sä oot täynnä epätoivoa. I was even confused, like, where does this cry come from? Mä olin jopa hämmentynyt, että mistä tää huuto oikein tuli. But I'm so thankful that it came. Mutta mä oon tosi iloinen, että se tuli, Because that day I was saved. koska silloin mä pelastuin. I repented. Ja mä tein parannusta, kaduin. Yes, and God's presence hit me, Sitten Jumalan läsnäolo löi minuun. and all the despair left Ja kaikki se epätoivo lähti. instantly. Ihan välittömästi. Instantly. Välittömästi. So God really wants to meet us wherever Eli we Jumala are. todella haluaa kohdata meidät missä tahansa ollaankin. And like it was said here before, it doesn't matter what you have done. Ja niin kuin mä sanoin, että ei sillä ole väliä, mitä sä oot tehnyt. God wants to save you Jumala haluaa pelastaa sinut and meet you. ja minut myös. And then a couple of years later, I was set free from 10 years of depression, anxiety, and panic attacks. Sitten mä olin vapaa masennuksesta ja paniikkikohtauksista. And that was a huge victory. Se oli iso voitto. 10 years being bound to that. 10 vuotta oli sidottu näihin asioihin. And yeah, that was incredible. Se oli ihmeellistä. But I wanted to talk about that we are called into the deep intimacy with God. Mä haluan puhua semmoisesta aiheesta kuin syvä, intiimi, läheinen suhde Jumalaan. That's what we are called to. Tähän meidät on kutsuttu. We're called to come before Jesus Meidät on kutsuttu tulemaan Jeesuksen eteen every day. joka päivä. We should not neglect this, Eikä meidän tulisi sitä hylätä. because that's like I said, that's where we learn and we grow, Siinä me opitaan ja kasvetaan. and we will really come to understand who we are in Christ. Ja siinä me tullaan todella ymmärtää, ketä me ollaan Kristuksessa. To walk in the new identity, Ja kävellään uudessa identiteetissä. not in the old ways. Ei vanhoilla teillä. So, and because sometimes we can do things for God, Ei, niin kuin tiedät, että joskus me voidaan tehdä asioita Jumalalle. but we neglect coming before Jesus. Mutta me ollaan laiminlyöty se, että tullaan Herra eteen. We do things for Me God, vaan tehdään asioita Jumalalle. and that can become like a false idol in our lives. Siitä tulee väärä epäjumala meidän elämään. That we get our sense of self, Me saadaan se meidän minän tunto siitä tekemisestä, from doing things for God, kun me tehdään vaan asioita Jumalalle. but we don't come before the Lord. Mutta ei tulla Jumala eteen. And that can be because when like I talked about, when tragedy hits Ja kun mä sanoin, että sit kun joku tragedia iskee, and we have not been with God, eikä olla oltu Jumalan kanssa, we have not strengthened ourselves in Jesus, eikä olla vahvistettu itseämme Jeesuksessa, and then the storm comes and hits us, sitten myrsky tulee ja iskee meihin, it can be really hard to stand then. siitä voi olla todella vaikea nousta. So please do not be such a person Älä ole semmoinen henkilö. who has not built his house on a firm foundation. Semmoinen, joka ei ole rakentanut sitä taloa varmalle perustukselle. But so come before Jesus and stand there Tuu Jeesuksen eteen ja seiso siinä. and let him love you. Anna hänen rakastaa sinua. It is not difficult. Ei se ole vaikeaa. Even if it might feel like that in the beginning. Näin Even if it might feel that way in the beginning. vaikka mä koin alussa niin. Niitä et voi kokea sen vaikeaksi alussa. Niin alussa vaikeita. Yeah. But it will become much easier. Sitten se tulee helpommaksi. And you will start to enjoy it. Sitten sä alat iloitseen siitä. And then when every day you come before him, Ja joka päivä tulet hänen it's your eteensä. favorite thing to Se on do. sun suosikki-asia. Favorite thing to do every day. Joka päivä suosikki-asia. You come Mielipuuha, before. tulla hänen eteen. To come before him, your favorite thing. Sun mielipuuha tulla hänen eteensä. Because you know the Father will come to you. Koska sä tiedät, että Jumala Isä tulee sun luokse. His presence. Hänen läsnäolonsa. And you get to read the word. Ja sit sä saat luettua sanaa. You get a revelation. Saat ilmestystä. The God will teach you. Jumala opettaa He will sinua. speak to you. Puhuu sinulle. He will love you. Ja rakastaa sinua. And he will speak tender words Hän puhuu helliä sanoja. just to you.
Ihan vain sinulle. things no one else knows. Semmoisia salaisia asioita, he- mitä kukaan muu ei tiedä. But He knows your every thought Hän tietää sinun jokaisen ajatuksen. and everything you have gone through. Ja kaikkia, mitä sä oot käynyt läpi. And He wants to, process those things as well with you. Hän haluaa prosessoida sun kanssa näitä. Speak to you that He was there. Puhu hänelle, kun hän on siellä. Speak when you were there in the hard times. Silloin, kun sä olit niissä vaikeissa ajoissa. So He wants to remind you that He was there with you Hän oli siellä sun kanssa. and that He held you Hän piti sinua, and helped you auttoi sinua, and loved you, rakasti sinua, and so that you got through these things. että sä meit läpi näitä asioita. So I don't know if you've ever wondered, Oletko sä koskaan miettinyt, how do people who profess to be Christians, kuinka ne ihmiset, jotka haluaa tulla, ei kun sanovat olevansa, sanovat olevansa kristittyjä, leave the faith when tragedy hits them? että miten he elää sitä uskoaan sitten todeksi, kun se tragedia iskee? What makes them leave Jesus? Have you ever thought about that? Oletko koskaan ajatellut, mikä tekee heidät Jeesukseen uskoviksi? Ei kun hylkää Jeesuksen. Hylkää Jeesus. Niin, what makes them leave Jesus Eikö mikä saa heidät jättämään Jeesuksen, when tragedy hits? kun silloin, kun se onnettomuus tulee? So that's what I was thinking about yesterday Tätä mä mietin eilen, when I was thinking about what to speak. kun mä mietin, että mitä mä puhun. And God gave me a revelation. Ja Jumala antoi mulle ilmestyksen. Now I will tell it to you, Ja mä haluan nyt jakaa teille sen, what God spoke to me. mitä Herra mulle puhuu. Why does a person leave Jesus Miksi joku ihminen jättää Jeesuksen, even if he's a Christian? vaikka hän on kristitty? It's because their knowledge of the pain Että siellä on se tieto siitä kivusta. became greater Siitä tulee suurempi asia than their knowledge of Jesus kuin se tieto Jeesuksesta or their knowing of Jesus. tai Jeesuksen tuntemisesta. I don't know if you catch it. Saatteko tästä kiinni? Yes. So the pain has become greater. Eli se kipu tulee suuremmaksi. Again, yes. So because their knowledge of their pain Koska heillä on se tieto siitä kivustaan, became greater siitä tulee suurempi than their knowledge and or knowing of Jesus. kuin Jeesuksen tuntemisesta. That is why they fell away. Sen takia he sitten lankee pois. Because how could you fall away Eli miten sä lankeet pois? if you know Jesus? Jos sä tunnet oikeasti If you Jeesuksen. really know Jesus. Todella tunnet hänet. Like I said, I've been set free Niin kuin mä sanoin, että mut on vapautettu. from depression, for example. Niin kuin tästä masennuksesta esimerkiksi. I've been healed from the reflux disease. Sitten refluksitaudista Olen parantunut. on parantunut. I've been healed from that. I've been healed from IBS. Sano vaan IBS:stä. IBS:stä. I've been healed. That's a stomach thing, if someone Joku doesn't know. vatsavaiva. I've seen miracles. Mä oon nähnyt paljon ihmeitä. I have incredible peace in my heart Ja mulla oli todella syvä rauha mun sydämessä. when I spend time with Jesus. Kun mä vietin aikaa Jeesuksen kanssa. So all these things I'm just telling you, how can I fall away when I know all these things? Eli miten mä voin langeta pois, jos mä tiedän nämä asiat? It will be utterly foolish. Se olisi todella typeryyttä. Because if you have felt such grace, such power, Jos sä oot tuntenut tämmöisen voiman ja armon, what else is there? niin mitä muuta sitten on? Like what else is there? Do you understand? Ymmärrätkö, mitä muuta sen jälkeen When on? you're strengthened in the presence of Kun Jesus, sä vahvistut Jeesuksen all the läsnäolossa, things of the flesh become meaningless. niin kaikki ne lihan asiat, niistä tulee ihan merkityksettömiä. Truly, you start to wonder oh, I just want to go to heaven. Sä vaan alat miettiä, että mä haluan päästä taivaaseen. Because you're oh, heaven come here. Tai taivas tulee alas. Because it becomes so real, so personal. Siitä tulee niin henkilökohtaista ja todellista. So how can you fall away from that when that's your source of peace? Jos se on sun rauhalähde, niin miten sä silloin pystyt lankeamaan pois? So that leads to the point that maybe these people hadn't really been with Jesus. Eli mennään sitten takaisin siihen pointtiin, että ehkä nämä ihmiset ei ole todella olleet Jeesuksen kanssa. They haven't really tasted and seen that the Lord is good. Ei he ole maistaneet, kuinka hyvä Herra on. So just something I wanted to share with you. Eli jotain nyt haluan jakaa teidän kanssa.
I'll read a little bit of the word Luetaan vähän sanaa. from Ephesians 5. Efesolaiskirje 5. Yes, from 8. 8. Ephesians 5, verse 8 forwards. 5 ja 8 eteenpäin. Saat siellä. Mä voin olla Okei. For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valo Herrassa. Walk as children of light, for the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness and truth. Vaeltakaa valon lapsina, sillä valon hedelmä ilmenee kaikenlaisena hyvyytenä, vanhurskautena ja totuutena. Finding out what is acceptable to the Lord, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Tutkikaa siis, mikä on Herralle mieleistä. Älkää osallistuko pimeyden hedelmättömiin tekoihin, pikemminkin nuhdelkaa niistä. For it is shameful even to speak of those things which are done by them in secret. On häpeällistä sanoakin, mitä tuollaiset ihmiset salassa tekevät. But all things that are exposed are made manifest by the light, for whatever makes manifest is light. Mutta kaikki tulee ilmi, kun valo sen paljastaa, sillä kaikki, mikä tulee ilmi, on valoa. Therefore he says, awake, you who sleep, arise from the dead, and Christ will give you light. Sen vuoksi sanotaan, heräjä sinä, joka nukut, ja nouse kuolleesta, niin Kristus sinua valaisee. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, Katsokaa siis tarkoin, kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. redeeming the time because the days are evil. Käyttäkää aikanne oikein, sillä nämä päivät ovat pahoja. Therefore do not be unwise, but understand what the will of the Lord is. Sen tähden älkää olko järjettömiä, vaan ymmärtäkää, mikä on Herran tahto. And do not be drunk with wine, in which is dissipation, but be filled with the Spirit, Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstas meno, vaan täytykää hengellä. speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Puhuen toisillenne psalmein, kiitosvirsi ja hengellisin lauluin, laulakaa ja soittakaa sydämestänne Herralle. Giving thanks always for all the things to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Kiittäen aina kaikesta Jumalaa ja Isää Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Submitting to one another in the fear of God. Ja olkaa toisillenne alamaisia Kristuksen pelossa. So there you see that it speaks about have nothing to do with the fruits of darkness. Eli tässä ei ole mitään tekemistä näiden pimeyden tekojen kanssa. Tässä puhutaan siitä. And to walk not as fools but wise. Että meidän tulisi valtaa niin kuin viisaat, ei niin kuin tyhmät. And what is wisdom? Ja mikä se viisaus on? The fear of God. Jumalan pelko. So to come before Him, Että kun me tullaan hänen eteensä, you grow also in the fear of God, sä kasvat myös siinä Herran pelossa. and you will come to know how to walk in Christ, Sä tulet oppimaan, miten sä kävelet Kristuksessa. because He will teach you, Hän opettaa sinua, He will show you, näyttää sinulle, and He will make it true in your life. tekee sen todeksi elämässäsi. One thing what you can do Yksi asia, mitä sä voit tehdä, is take that truth, what Christ says, ota se totuus, mitä Kristus sanoo. and make it your own, Tee siitä henkilökohtaista. and we will become like your revelation that you can walk in. Siitä tulee se ilmestys, jonka kanssa kävelet. For example, Esimerkiksi, if you say, let's say you have, like I had a problem with pornography, eli jos sulla on vaikka sen pornon kanssa ongelma, you can say that in prayer, sä that voit sanoa rukouksessa, Lord, you did not make me a lustful man, Herra, et sä tehnyt musta semmoista himon miestä, but you made me a man of love. vaan rakkauden miehen. And thank you, Lord, that you come right now, Kiitos Herra, että sä tulet juuri nyt. and you make that a reality in my life. Teet tästä realiteettia mun elämässä. And that is how the grace of God comes and empowers you, Ja sitten Jumalan armo tulee ja vahvistaa sinua. and He will change your life. Ja muuttaa sinun elämä. Trust me, this is how it works. Usko minua, näin se toimii. Because I'm a living example of it. Mä oon elävä esimerkki siitä. But it requires us to submit Mutta se vaatii, että me taivutaan, or humble ourselves, come before Him. nöyrytään, tullaan hänen eteensä. As you remember, the Bible says, Niin kuin muistat, Raamattu sanoo, God resists the proud. Jumala on ylpeitä vastaan. So we really need to humble ourselves. Eli meidän pitää nöyryttää itsemme, Know that the answer is not in our flesh or in ourselves, että tietää, että se vastaus ei ole meidän lihassamme. but the answer is in Jesus. Vastaus on Jeesuksessa. So we need to
come before Him Eli meidän pitää tulla hänen eteensä. and we humble ourselves Nöyrytämme itsemme and we clothe ourselves ja puemme itsemme with Christ. Kristukseen. That is how we will live in this new life. Sitten näin me eletään uutta elämää. So now I will go to Psalm 42 Mennään psalmiin 4:2. and we will look a little about the intimacy. Katsotaan vähän tätä intimiteettiä. Psalm 42. Psalm 42. Psalmi 4:2. So it says like this: Tässä sanotaan näin. As the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, my God. Niin kuin peura kaipaa vesipuroille, niin minun sieluni kaipaa sinua, Jumala. My soul thirsts for God, for the living God. Minun sieluni janoaa Jumalaa, elävää Jumalaa. When can I go and meet with God? Milloin saan tulla ja nähdä Jumalan kasvot? When you read this, Kun sä luet tämän, do you identify with this samaistutko tähän? or do you not? Tai sitten et. This is what you're called to Tähän sinut on kutsuttu. thirst for God. Janoamaan häntä. And it will start to flame in you. Ja sitten se alkaa niin sytyttää sinua. And when you come before Him, Ja kun sä tuut hänen eteensä, it will start to burn even brighter. se alkaa loistaa kirkkaammin sinussa. And then when you read this, Ja kun sä luet tätä, you will understand what it truly means. sä alat ymmärtää, mitä tämä todella Because tarkoittaa. you will understand, this is me. Alat ymmärtää, että tämähän on minä. This is me. I thirst for you, God. Minä, joka janoan sinua, Jumala. When can I come before you? Mihin mä voin tulla sun eteen? Milloin? It goes forward and says, my tears have been my food day and night. Kyyneleet ovat olleet leipäni päivin ja öin. While people say to me all day, where is your God? Kun minulle yhtenään sanotaan, missä on sinun Jumalasi. These things I remember, and I pour out my soul. Näitä minä muistelen ja vuodatan ulos sieluni murheen. How I used to go to the house of God under the protection of the mighty one. Kun kuljen väentungoksessa Jumalan huoneeseen riemu ja kiitoksen raikoissa. With shouts of joy and praise among the festive throng. Why, my soul, are you downcast? Juhlivasta joukosta. Miksi olet masentunut sieluni ja olet minussa niin levoton? Why so disturbed within me? Put your hope in God, Odota Jumalaa, for I will yet praise Him, my Savior and my God. sillä vielä minä saan kiittää häntä hänen kasvojensa suomasta pelastuksesta. See, sometimes, I don't know about you, but I have sometimes woken up and I have not felt so good. Mä en tiedä sinusta, mutta mä oon joskus vaeltanut silleen, että ei tunnu kauhean hyvältä. And that is a clear sign to go to Jesus. Ja se on selvä merkki niin mennä Jeesuksen luo. I don't know if you see every answer is Jesus. Ei, että koska kaikki vastaukset on Jeesuksessa. So if you feel downcast, like it says here, Jos sä koet tämmöisen maahan lyödyltä, then go to Jesus. mene Jeesuksen luo. Because this says, he's speaking here like, I remember when I went before God. Koska tässä puhutaan, että mä muistan, kun mä menin Jeesuksen luo. So that you can do that. You go before God. Sä voit tehdä sen, mennä Jeesuksen luo. And He will take that downcastedness, or where would you say, the depression, anything, He will take it away from you. Hän ottaa sen lannistumisen ja masennuksen pois sinusta. So, because he loves you so deeply, Koska hän syvästi rakastaa sinua. and He will just shower you with good gifts, Hän haluaa kastella sua hyvillä lahjoillaan. and with His presence and with His love. Ja läsnäololla ja rakkaudellaan. So that's the answer Tämä on se vastaus. for when you feel like you feel troubled. Kun sä koet, että sä oot haasteissa. It is a sign for you to come before the Lord, Se on merkki sinulta, että tule Herran luo. because you have taken something now that is personally, Koska nyt sä oot saanut jotain, mikä on henkilökohtaista. and you are carrying a burden that you should give to Christ. Sä kannat jotain taakkaa, mikä sun tulisi antaa Kristukselle. So go before Him Mene hänen eteensä. and just say, I renounce this burden, I just give it to you, Lord Ja Jesus. sano, että mä irtisanoudun tästä taakasta ja annan tämän Herralle. I have done that many times. Mä oon tehnyt tämän monta kertaa. And I can tell you once when I did this,
Ja mä voin kertoa, että kerran kun mä tein näin, just a couple of weeks ago, pari viikkoa sitten, and I felt like something, what is this? mä koin, että mitä ihmettä tää on. And so I did this, I just give these burdens to you, O Lord. Mä vaan päätin, että mä annan Herra sulle And tämän immediately taakan. God comes and He just releases. Välittömästi Herra tuli ja vapautti. And I just felt such immense that I could breathe again. Mä koin niin valtavan semmoisen tunteen, että jälleen mä voin hengittää. I could just breathe again. It felt light. Mä koin, että nyt mä voin taas hengittää. And so you can really cast your burdens on Him who cares for you. This is 1 Peter 5:7. Se on se Pietarin kirja 5:7, että sä heittäkää kaikki taakkanne hänen päällensä. So you can literally do this. Sä voit kirjaimellisesti tehdä sen. Give these things to Jesus. Anna ne asiat Jumalalle. And He will take them away and He will come Hän ottaa ne pois ja tulee. and He will give you peace Antaa sinulle rauhan, and joy. ilon. So it continues here. Tämä jatkuu. So let's see where we left off. My soul is downcast within me. Kuudesta. Joo. Miksi olet masentunut sieluni ja olet minussa niin levoton? Therefore I will remember you from the land of the Jordan, the heights of Hermon, from Mount Mizar. Mikä jäi? Kuutosen. Odota Jumala, sillä vielä minä saan kiittää häntä hänen kasvojensa suomasta pelastuksesta. Okei, tämä on varmaan Niin se menee. Suomessa vähän erilainen. Joo. 7 jae. Jumalani sieluni on minussa masentunut. Sen tähden minä muistan sinua Jordanin maalla Hermonin kukkuloilla ja Misarin vuorella. Deep calls to deep. In the roar of your waterfalls, all your waves and breakers have swept over me. Syvyys huutaa syvyydelle, sinun koskiesi pauhatessa, kaikki kuohusi ja aaltosi pyörivät ylitseni. This is talking about the presence of God coming upon you. Tämä Your deep calling into the deep. Jumala puhuu siitä, että Jumalan läsnäolo tulee sinun päällesi tämän syvän huudon keskellä. Because there in His presence He will embrace you Siinä hän voi sinua syleillä and just come and pour over you. ja tulla ja vuodattaa yllesi. Because His anointing will come Hänen voitelunsa tulee. and He will break every yoke, Hän murtaa kaikki ikeet, every bondage. kaikki siteet. He does not want you to be bound. Ei hän halua, että sä oot sidottu. He wants you to be free. Hän haluaa, että sä oot vapaa. But it takes the humility Se vaatii sen nöyryyden. and to see that there might be some things that we are holding on to. Että näet, että ehkä on jotain, mistä sä pidät kiinni. And God wants you to release that Jumala haluaa, että sä päästät irti from your past, menneisyydestä, pain, kivusta and especially trauma, ja traumoista. because these can become strongholds Niistä voi tulla semmoisia in mielenlinnakkeita our minds, in our hearts. sydämeen, mieleen. And God really wants you to release these. Jumala todella haluaa vapauttaa And it's näistä. it's very easy. Se on tosi helppoa. I release this, whatever trauma of pain, I give this to you, Lord Jesus. Sä vaan sanot, että mikä tahansa kipu, trauma, niin mä vaan luovutan Herra tämän sinulle. And come and heal my heart in these areas. Tule ja paranna mun sydämeni näillä alueilla. And you will see freedom in these Ja areas. sä tuut näkee vapauden näillä alueilla. Do not be bound by these things. Älä ole sidottu näihin enää. God wants to release you from the bondage of trauma. Jumala haluaa trauman siteistä vapauttaa. He wants to heal your heart Hän haluaa parantaa sydämesi and your mind. ja mielesi. He doesn't want to leave you in pain. Ei hän halua jättää sinua kipuun. But he wants to thoroughly save you and heal you. Hän haluaa parantaa ja vapauttaa sinut. So that is one of the things that He will do to you. Tämä on yksi asia, mitä hän tekee sinulle. But it requires, like I said, it requires us to be willing. Mutta niin kuin mä sanoin, se vaatii, että me ollaan halukkaita It requires us to be humble ja nöyriä. and see that it is Christ who will do it, Ja nähdä, että se on Kristus, joka sen tekee. not you yourself. Et sinä itse. Or let's say, for example, therapy. Ei, tai joku terapia. Therapy will help you, Se voi auttaa sua. but remember, therapy it can only discuss the fallen man.
Se vaan niinku, terapia voi keskustella sen langeneen ihmisen kanssa. It does not know about the new creation. Ei se tiedä uudesta elämästä mitään, It does not know about the truth in Christ. eikä totuudesta Kristuksessa. So that part cannot come and help you there. Ei silloin tämä osa voi tulla auttaa sua. Only Jesus can thoroughly heal you Vain- and set you free. Joo, aamen. Jeesus vaan voi vapauttaa, parantaa. So it continues. By day the Lord directs his love, at night his song is with me, a prayer to the God of my life. Päivällä Herra lähettää armonsa ja yöllä on sisimmässäni hänen laulunsa. Rukous elävälle Jumalalle. I say to God, my rock, why have you forgotten me? Why must I go about mourning, oppressed by the enemy? Minä sanon Jumalalle kalliolleni, miksi olet unohtanut minut? Miksi minun täytyy kulkea murehtien vihollisen ahdistamana? My bones suffer mortal agony as my foes taunt me, saying to me all day long, where is your God? Luissani on kuin kuoleman tuska, kun viholliseni häpäisevät minua sanoen minulle yhtenään, missä on sinun Jumalasi? Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise him, my Savior and my God. Miksi olet masentunut sieluni ja miksi olet minussa levoton? Odota Jumalaa, sillä vielä minä saan kiittää häntä, pelastajaani, minun Jumalaani. Sometimes it's good to stop and realize, why am I feeling downcast? Joskus on hyvä pysähtyä ja miettiä, että miksi mä oon näin allapäin. And ask God, Ja kysyä Jumalalta, why I am feeling this way. miksi mä koen tälleen? And God will reveal to you Ja what the cause is. Jumala näyttää sen syyn, And because he wants to heal you. koska hän haluaa parantaa. He doesn't want you to be troubled. Ei hän halua, että sä oot koko ajan niissä ongelmissa. So, I've spoken about in hard times how we must trust in God. Mä oon puhunut nyt, miten meidän niin näissä vaikeissa ajoissa pitää luottaa Jumalaan, And not in ourselves. eikä itseemme. So everyone who comes through the door of Christ Jokainen, joka tulee Kristusovesta sisälle, comes into the hand of Christ, tulee Jumalan käsiin. and there is now two choices. On vain kaksi vaihtoehtoa. You will either let yourself be processed by Jesus, Sä joko oot prosessissa Jeesuksen kanssa, or you will not. tai sitten sä et ole. Now God will respect either of the choices, Kyllä Jumala kumpaakin valintaa kunnioittaa. but in the choice that you do not want to be processed, Mutta se valinta, että et halua prosessoida asioita, it will be very hard. se tulee maksaa paljon. It will be painful Tulee olemaan tuskallista, because now you're relying on yourself. koska silloin luotat itseesi. So come and be processed by Jesus Tule ja anna Jeesuksen prosessoida sun kanssa. in the healing process, Se parantumisprosessi, in the freeing process, vapautusprosessi, in all of this. kaikki nämä. Jesus wants to heal completely and fully, Jeesus haluaa täydellisesti parantaa, but it takes that we come before him mutta se vaatii sen, että me tulemme hänen luokse and humble ourselves. ja nöyryytämme itsemme. So now I will just quickly say some reasons why you should spend time with Jesus. Mä vielä kerron joitakin syitä, miksi sun tulisi viettää aikaa Jeesuksen kanssa, If you need any more. jos sä tarvit vielä. I don't know about you, but I think these are already pretty good reasons. Varmaan nämä on ollut jo aika hyviä syitä, How you get through a tragedy. kuinka pääset tragedian läpi. Let it spring you forth to Jesus Anna se viedä niin eteenpäin sua Jeesuksen luo. and really just let him love you there. Anna hänen siinä rakastaa sinua. Yes. So I have written 45 reasons why you should spend time with Jesus. Mä oon kirjoittanut 42 syytä, miksi sun pitäisi viettää aikaa I hope Jeesuksen these are kanssa. enough. Mä toivon, että nämä on tarpeeksi. You can check back with me and I can come up with some more. Jos haluat lisää, niin saat sitten. But I hope these are enough for you. Mutta toivon, että nämä nyt riittäisi. Number 1, Ensimmäinen. you will learn to know Jesus, the Father and the Holy Spirit. Sä tulet tuntemaan isän, pojan ja pyhän hengen. Number 2, you will be formed in love. Sitten sä kakkoseksi niin muotoudut rakkaudessa. Number 3, you will learn to hear his voice. 3, opit kuulemaan hänen ääntä. Number 4, you will grow in faith.
4, kasvat uskossa. Number 5, your inner man, your spirit man will be strengthened. Sun sisäinen ihmisesi vahvistuu. Number 6, you will be given peace that surpasses all understanding. 6, saat rauhaa, joka ylittää kaiken ymmärryksesi. Because you see, peace come from Christ on the cross, of course. Ja se rauha tulee tietenkin Kristukselta, sieltä ristiltä. But if you feed your flesh, Mutta jos sä ruokit lihaasi, it will attack your peace. se hyökkää sinun rauhaasi. So when you come before Jesus, Kun sä tuut Jeesuksen luo, you will strengthen your peace. sinä vahvistat omaa Because you're rauhaasi. strengthening your spirit man. Koska silloin vahvistat sitä henki-ihmistä itsessäsi. And you're putting to death the flesh. Laitat lihan kuolemaan. Number 7, 7. you will experience the presence of God. Koet Jumalan läsnäoloa. Number 8, 8. your heart will heal. Sun sydän parantuu. Number 9, 9. demonic bondages or yokes will be broken off of you. Demoniset kahleet murtuu. Number 10, 10. anxiety will break off of you. Ahdistus irrottaa otteensa. I can't tell you how many times I have felt the anxiety or something attacking Kuinka me. monta kertaa mä oon kokenut sitä hyökkäystä ja ahdistusta. And I run into his presence. Sitten mä juoksen hänen läsnäolonsa. Father, I just renounce this anxiety. I give it to you right now. It breaks off in Jesus' name. Ja mä sanoin, että Jeesuksen nimessä mä irtisanon itteni tästä ahdistuksesta. And it breaks. Ja se murtuu. I'm telling you, Ja mä kerron teille. this is such a big revelation that spending time with Jesus, I'm telling you, it will change your life so completely, you will not be the same. Että on todella iso ilmestys siitä, että kun sä vietät aikaa Jeesuksen kanssa, se tulee muuttaa sun elämä. You will feel his presence, you will be so close to heaven. Sä tuut niin lähelle taivasta, alat tunteen läsnäoloa. Number 11, fears will break. Pelot murtuu. Number 12, burdens will lift off. Taakat nostetaan pois. Number 13, you will grow in your gifts 13, kasvat omissa because he will teach lahjoissasi, you about the gifts. koska hän opettaa sua lahjoista. Number 14, you will be filled with the Holy Spirit. 14, täytyt pyhällä hengellä. Number 15, you will be refreshed from his face, 15, saat virkistyksen hänen kasvoistaan, as it says in the Psalms. niin kuin psalmi sanoo. Number 16, you will be nourished from his table, your soul will be nourished, you will feed. Ja sitten sä tuut ruokituksi sun henkesi siitä hänen pöydästään. This you can read in Psalm 36 or 63. Voit lukea tämän psalmeista. Number 17, 17. your body will be healed and you will feel really good. Sun ruumis paranee ja tunnet itse tosi hyvältä tuntuu. I don't know about you, but when I've spent time with Jesus, I feel really alive. Kun mä vietän aikaa Jeesuksen kanssa, mä koen olevani elossa. And my body feels really good. Ja mun ruumiskin tuntee hyvältä. So it's also physical. It's Eli not se on- just spiritual. Se on myös fyysistä, ei pelkkää hengellistä. Number 18, you will live under his wing in protection, as Psalm 91 says. 18, sä saat niinku lentää hänen suojeluksessaan siellä siipien alla. Number 19, 19. lies will break and the strongholds of the mind will break off. Valeet murtuu ja ne mielenlinnakkeet murtuu. Number 20, 20. you will grow stronger in the word of God. Sä tuut vahvemmaksi Jumalan sanassa. Number 21, 21. you will see visions. Alat näkee ilmestyksiä. If you want to see visions, näkyjä. Jos haluat nähdä You näkyjä, can pray for them voit rukoilla niitä and you will see visions. ja näet. God likes to show visions. Jumala haluaa näyttää näkyjä. Number 22, 22. you will be given directions from the Lord. Saatte suuntaa Herralta. Number 23, 23. your mind will be healed. Sun mieli paranee. Number 24, 24. you will be given strength to keep going, like you will be energized. You will get strength. Sä saat energiaa mennä eteenpäin. Number 25, 25. you will be given revelation from the Lord and from his word. Saat ilmestystä Herrasta ja hänen sanastaan. Number 26, 26. you will be blessed. Sä oot siunattu. Number 27, 27. God will reward you, as it says in Matthew 6:6. Herra palkitsee sinut. 28, 28. you will obtain mercy. Sä saat armon. Number 29, 29. God's grace will come and help you.
Jumalan armo tulee auttaa sinua. Number 30. 30. You will grow in truth and in the word, and you will desire more of God's word. Sä kasvat totuudessa ja alat haluamaan enemmän Jumalan sanaa. Number 31. 3.1. You will feel and experience the Holy Spirit on your heart. Sä alat kokea pyhää henkeä sun sydämessä. Number 32. 3.2. You will be given the mind of Christ, and it will grow stronger. Sä saat Kristuksen mieleen ja se tulee vahvemmaksi. Number 33. 3.4. You will want more of God's things and desire God. Sä alat haluamaan enemmän Jumala-asioita. Number 34. 3.4. God will teach you personally. Herra opettaa sua henkilökohtaisesti. He will teach you, speak to you personally. Puhuu henkilökohtaisesti. Number 35. 3.5. God will fight for you as you bring things before Him. Jumala taistelee puolestasi, kun tuot asiat hänelle. Number 36. 3.6. You will sow into your eternity and into your future when you are with Him. Sä alat näkee sun tulevaisuuteen ja ikuisuuteesi. Tai se kylväät. Kylvät. Kylväät ikuisuuteen ja Kylvät tulevaisuuteen. ikuisuuteen. Because you're sowing into it, you're growing, you're learning, the God is preparing your way, your calling, everything He's doing. Jumala valmistaa sitä sun näkyä, kaikkea mitä sä teet. So when you are with Him, He's preparing that, He's strengthening you, He's showing you the way. Kun sä oot hänen kanssaan, hän näyttää tietä. So that's what I mean when you're sowing into your future and into your eternity when you are with Him. Tätä mä tarkoitan, että sä kylvät omaan tulevaisuuteesi. Number 37. 3.7. You will grow in the fear of the Lord. Kasvat Herran pelossa. Number 38. 3.8. Your face, your eyes, your whole being will be brighter, glorified. People will see a difference, a change. Eli sun kaikki kasvot ja olemus kirkastuu, ihmiset näkee sitä eri lailla. Oh, that's given me great joy. Tämä antaa mulle paljon iloa. Waking up and going to the mirror and you see your eyes much bluer, much brighter. Kun meet peiliin aamulla, niin näet silmät on sinisemmät. Because it's really true, when you spend time with Jesus, Kun sä vietät aikaa Jeesuksen it kanssa, seems like your eyes are just more brighter. sun silmät tulee It's kirkkaammaksi, because you have beheld the glory, koska sä oot ollut kirkkaudessa. just as Moses did. Ihan niin kuin Mooses, You will do also, samoin sulle. and it will be seen. Ja se tulee näkymään. Now, don't you want it to be seen? Haluatko sinä, että tämä nähdään? That you walk with God, Että sinä kävelet Herran that you kanssa. bring the presence of God, Että tuot Jumalan läsnäoloa. that you can be the one who brings peace wherever you go, Että sä voit olla se, joka tuo rauhaa mihin tahansa menet. that when you go somewhere, evil flees. Kun sä menet johonkin pahoihin paikkoihin, pahat pakenee. So I mean, yeah, that's just that's fantastic. Okay, next one. 39. 3.9. You will grow in obedience, surrender, and humility. Sä kasvat siinä kuuliaisuudessa ja antautumisessa ja nöyryydessä. Number 40. 40. Your joy will be complete and your cup will overflow Sun ilo tulee täydelliseksi ja sun kuppi juoksee yli, because you're with Him, koska sä oot hänen kanssa. because He's giving you. Koska hän antaa sulle. So you're overflowing. Sä vuodat yli. That's why people are dry cups, Siksi ihmiset on semmoisia kuivia kuppeja, because they have not been with Him. kun he ei ole ollut Herran They kanssa. have nothing to give, Ei heillä ole mitään annettavaa, because we get from God koska me saadaan Jumalalta. and then we can give. Silloin me voidaan antaa. So first with Jesus Ensin Jeesuksen and kanssa, then give. sitten antaa. Don't do it the other way. Älä tee toisinpäin. Don't be with wherever you are Älä ole vaan siinä, missä ikinä ootkin. and then expect from there to flow. Ja sitten odotat, että virtaa. No, come before Jesus, Tuu Jeesuksen eteen. drink from Him, Juo häneltä. and then overflow, Sitten juokset yli. and then give to people. Sitten annat ihmisille. And then you will not burn out, Sitten sä et pala loppuun. and then you will not leave the faith. Etkä jätä sitä uskoasi. Number 41. Sitten 4.1. Demonic power and demons will leave from you in His presence. Kaikki demoniset voimat pakenee sinusta hänen läsnäolossa. Number 42. 4.2. He will fill you with joy and trust that the Lord will do what He has said. Hän täyttää sut ilolla ja varmuudella, että Herra tekee sen, minkä on sanonut. 43. 4.3.
God will anoint you and prepare you. Jumala voitelee sinut ja valmistaa sinut. And number 44, 4.4. God's word will become real in your life. Jumalan sana tulee todeksi elämässäsi. And number 45, 4.5. God will prosper you Jumala saa sinut and menestymään. make you prosper. Antaa Now, menestystä. are these reasons enough for you to come before Jesus? Riittääkö nämä syyt tulla Jeesukseen eteen? Do you need more? Haluatko- I have a book with more though, but these are the first 45 that I came Nämä up on with. ekat 4-5. Mulla on kyllä lisää sit, jos haluat. But here is much more. Täällä on paljon enemmän. So you can read this and pour into yourself. Voit itsekin lukea. So this is really what I wanted to talk about. Eli tämä oli se, mistä mä todella The halusin joy puhua. of his presence, Ilo hänen läsnäolossaan, the love of the Father, Isän rakkaus, the Holy Spirit, Pyhä Henki, Jesus, Jeesus. all the good things he just wants to shower you with. Hän haluaa kastella sut hyvillä To asioilla. come with the Father's love and heal your heart, Tulla niin Isän rakkauteen ja parantaa sun sydämen, heal your mind, sun mielen, eheyttää. eheyttää. And just, be the first thing in your life. On niin ensimmäiset asiat ensimmäiseksi. He wants to be the first thing in your life. Hän haluaa olla ensimmäinen asia sun elämässä. He wants to be first Hän haluaa olla ensimmäinen and that you build around him. ja rakennat hänen ympärilleen. Not that you have your own life Ei sille, että sulla on sun oma elämä, and God is just there somewhere, sit Jumala on siellä jossain. but build it on Christ. Rakenna Kristukseen. And you build it by being with him. Rakennat sillä, että olet hänen kanssaan. And there you can ask, what shall I do, Lord? Sitten sä voit kysyä, Herra, mitä mä teen? Lord, what shall I do? Mitä mun pitäisi tehdä? And the Lord might say, just stay with me for a while. Herra voi vaan sanoa, että viivy vaan mun kanssa. I want to process you. Mä haluan prosessoida sun kanssa. Because every servant of God must first be tested Koska jokainen Jumalan palvelija täytyy ensin testata, before he's sent out. ennen kuin lähetetään ulos. So do not neglect the testing, Älä laiminlyö sitä testausta. but come before him Tule hänen eteensä, so he can prepare you, että hän voi valmistaa sinua, so that you will not fall ettei te lankea, and that you will not be bound by things ettei tule asioiden sitomaksi, that will trip you up, mitkä niinkö riisuu sut, which will make you fall. saa sut lankeamaan. So this is really what I wanted to speak about. Tästä mä halusin todella puhua. To be with Jesus. Olla Jeesuksen kanssa. How it's the best thing ever. Se on paras asia ikinä. I know maybe for some of you Mä tiedän, että ehkä jotkut teistä this sounds really foreign, tämä kuulostaa oudolta, but trust me, mutta luota minuun. there is something so great that is available for every one of us. On jotain niin mahtavaa, joka on meidän kaikkien saatavilla. And it's right in your home. Ja se on ihan sun kotona. Imagine that it's right in your home. Kuvittele, se on sun kotona. Just go into a room Mene vaan huoneeseesi, and start there. aloita sieltä. Turn your heart to Jesus Käännä sun sydän Jeesukseen. and just pray and receive Vaan rukoile ja vastaanota. and grow there. Ja kasva siellä. I'm telling you, Mä kerron sulle, your life will change. sun elämä It will muuttuu change so radically. radikaalisti. You will start to feel so good. Älä kokemaan olosi hyväksi. And then you can start to walk in that beautiful freedom. Sitten sä alat siinä ihanassa vapaudessa kävelemään. If your thought like, why can't I be free from this thing? Jos sä oot ajatellut, että miksi mä en ole vapaa jostakin asiasta, Just come before him and give it to Lord Jesus there tule Herra eteen, anna se hänelle. and let him work on you. Anna hänen tehdä työtä sinussa. Don't be discouraged if it doesn't break immediately. Älä lannistu, jos se ei heti tapahdu, Just keep coming before him vaan jatka, että tuut hänen and eteen. let him work on you. Anna tehdä työtä hän sinusta. I have many things that have broken off and it's taken weeks, On monia asioita mun elämässä, jotka on vienyt viikkoja ennen kuin ne on murtunut. but it takes coming before him and be consistent Mutta se vaatii sitä, että sä oot sitkeä and proclaiming the word of God ja julistat Jumalan sanaa, and saying what is truth about you mikä on totuus sinusta itsestäsi, instead of believing the lie. sen sijaan, että uskot valeita. For example, I had an anger problem long time ago, Esimerkiksi mulla oli aggressio-ongelma pitkä aikaa sitten. and I said, Lord, you did not make me an angry man. Mä sanoin, Herra, et sä tehnyt musta vihaista miestä. You made me a man of peace Herra, sä teit musta rauhanmiehen, and a man of love.
rakkauden miehen. And God came and made that a reality in my life. Ja Herra teki tämän todelliseksi mun elämässä. So now I just want to quickly pray. Nyt mä haluan nopeasti rukoilla. Thank you so much, Sebastian. You share to the word of God, which is we can close with God, personal, strong, may develop the personal relationships with God. Kiitos Sebastian tosi paljon, että saatiin tämä sana, että miten me voidaan rakentaa, tulla läheiseksi Herran kanssa, vahvistua. He was talking to and sharing to us through his personal experience. Hän kertoi meille omasta henkilökohtaisesta kokemuksestaan. He was in the dark areas, but God lifted him and showed him and how he experienced. Hän oli pimeillä alueilla, mutta Herra nosti hänet. He is very good. It's personal relationship with Jesus Christ. It's most important things everyone's life. Henkilökohtainen suhde Jeesukseen on tärkeä asia meidän jokaisen elämässä. Let's stand together. We can sing one song. After that, Sebastian will pray. Noustaan ylös, lauletaan yksi laulu, sitten Sebastian voi vielä rukoilla. Blessed assurance. We can sing together. Siunattu varmuus. This is my story. This is my song. Tämä on mun lauluni. And we can pray together. Sitten voidaan rukoilla I yhdessä. have also few information after this song. After this prayer, we can. Sitten on vähän infoa vielä tämän jälkeen. First, we can sing together with your heart. We can sing, and also we can pray same time. God, touch me. I want to close with you, and I want to be strong personal relation with you. Sä voit rukoilla, Herra, kosketa mua. Mä haluan vahvan suhteen sinuun. Hallelujah. Shambhala, shaudala. Yes. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. I just wanted to quickly just say that Haluan vaan nopeasti vielä sanoa, whatever you're going through, mitä tahansa käyt läpi. God can change it, Jumala voi sen and muuttaa. He will break you free.
Hän tekee sut vapaaksi. I'm a living example of it. Mä oon elävä I esimerkki stand siitä. you before you right now Mä seison teidän edessä juuri nyt. as a person who walks in freedom, Henkilö, joka kävelee vapaudessa. who God took out from all kinds of darkness Sieltä kaikenlaisesta pimeydestä. and got me through a tragedy. Niin kuin Jumala vei tämän tragedian So läpi. let's now pray Nyt rukoillaan. and put our hearts like ready to receive the love of the Father. Laita sydämessä siihen tilaan, että voit vastauttaa Isän rakkautta. Thank you, Lord Jesus. Kiitos Herra Jeesus. Thank you, Father, Kiitos Isä. that your love comes right now and touches every person here right now in Jesus' name. Nyt tuut ja kosketat jokaista henkilöä. Thank you, Lord. Kiitos Herra. Heal hearts right now, Father. Herra, paranna sydämiä Heal juuri minds nyt. right now, Father. Paranna mieliä. No more traumas or pain. The bondages break right now, Ei enää Father. traumaa, kipua, siteet katkeaa. Come, O Lord. Tule Herra. Help these people walk in freedom. Auta näitä ihmisiä vaeltamaan vapaudessa. Walk in the Spirit, Father. Vaeltamaan hengessä. Show them the truth that they are not bound. Näytä heille totuus, että ei he ole sidottuja. Christ took all the sickness on the cross. Kristus otti kaikki sairaudet You are ristille. free in Jesus' Sinä name. olet vapaa Jeesuksen Come, O Lord, nimessä. right now. Tule, Set your people free. vapauta As you did on the ihmisesi. cross, come right now. Tule Pyhä Henki. Come, Holy Spirit. Tule Pyhä Henki. Holy fire right now, just drop and break Pyhä off things tuli. right now. Tule. Thank you, you heal hearts right now. Paranna sydämiä. Thank you, Lord Jesus, right now. Kiitos. Juuri Help nyt. us receive your love, Father. Auta meitä näkemään sinun rakkaus. Thank you to understand we are not alone, Kiitos ymmärtää, ettei me olla that you yksin. walk with us, Lord. Sä kävelet meidän kanssa. Help us in our dark places. Auta meidän pimeissä paikoissa. And shine the light, Lord. Anna valosi Help loistaa. us walk through Auta meidän the menemään door that you läpi open, Lord. ovesta, josta sä avaat. Thank you, Lord Jesus. Kiitos Herra Jeesus. Thank you, Lord. Kiitos Herra. Thank you. Kiitos. Our Heavenly Father's love, the grace of our Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit be with you forever and ever. Everyone can say Amen.